lääkäri totesi syfiliksen. Ei siihen ole parannusta. Ei siihen ole helpotusta. Paitsi morfiini. Rakkain lohduttajani elämän hyisillä aalloilla. Minä vajoan. Siellä on rannan kultaisessa hiekassa pienten jalkaisi jäljet. Siellä on kallionotkossa äänesi kaiut. Kuin meren vahto meidän sydämemme on, ja meren tavoin meidän tuntehemme vaihtuu. On tänään silmissämme lempisanaton. Tulettehan ja huomenna joskus vielä ja suutelette uupuneen. Taas uneksimaan auringosta ja väreilystä huikaisemaan. Jääkö minusta mitään jäljelle?